Varmaan kaikille, se on Hupsmoab täällä pitkästä aikaa tekemässä jälkikommentaryä teille hyvät katsojat. Ja tosiaan viikkoon ei ole tullut videota, siis mitä ihmettä. Muutenkin on tullut niinku vähemmän video, mitä tuli silloin yksi viikko tossa tuli. Ja oikeesti mä haluan pahoitella sitä, että videoita nyt ei ole tullu, mutta mä nyt on ollut 3 eri mökillä ja siitä johtuen en oo oikein päässyt kotona tekemään mitään videoita. Yhtenä päivänä mä yritin, mutta se ei oikein onnistunut, niin ei voi mitään. Mulla on vähän ongelmia tossa ton gameplayn kuvaamisessa ja muutenkin. Oli ongelmia, mutta joo, tosiaan mä olin, mitä oliks mun 3 päivää yhdellä mökillä, sit taas 3 päivää yhdellä mökillä, ja nyt mä olin niinku 2 päivää yhdellä mökillä. Ja tälleen niinku, että me vaan käytiin tyyliin kotona, ja sit melkein lähettiin saman tien. Et en oo paljon kerennyt kotona ole tässä, mutta mä lupaan yrittää korjata tilanteen nyt ainakin tällä viikolla. Mulla ei pitäisi olla hirveästi mitään menoa. Jotain pientä ehkä on, mutta nyt ensi viikolla. Tää tulee nyt tää. Mä lataan tää YouTubeen yöllä kello 23.38. Joo, meni vähän myöhäiseksi taas, kun me vasta tultiin mökiltä ja tälleen. Ja gameplaynä tosiaan mä, se varmaan lukee otsikossa, mutta niinku gameplaynä on Skyrimillä 57 kaanestriikki. Bootlegissa oliks se jollain parin partyllä, ja sit siinä oli yksi vestaaja ja sen nimi oli joku Alemar tai joku tämmönen. Ja sillä mä silloin sanoin joskus kauan sitten, että suuret kiitokset, että vestasit, että mä sain tän silloin ihan ok gameplay. No se vie, no mulle se on ihan ok gameplay, 57 kanisteriikkiä tälleen. Että se oli aina vestaja siinä pelissä mulle, ja se sai saksa siinä lopussa, se alkoi saamaan vestää enemmän, mutta siinä alussa se ei oikein saanut. Ja niin tosiaan Alemarille, jos sä katsoo tätä videoa, niin suuret kiitokset siitä. Ja sen nimi on Alemar111. Joo. Ja ei siitä enempää. Mitäs muuta? Niin, tosiaan mä voisin tehdä teille ensi viikolla noita live-kommentaryjä Facecamin kanssa. Toivottavasti ne onnistuu, ne Facecam-videot, paremmin. Tai silleen, että se kuva ei lakaa niin pahasti kuin viime videossa. Ja tälleen. Mitäs muuta mä teille nyt kertoisin? Tässä on vielä gameplaytä jäljellä semmoset 3 minuuttia. En mä kyllä tiiä. Mut joo, siinä oli vähän niinku tollaista tietoa, miksi meikä ei nyt tehnyt teille videota vähän aikaan. Et mä oon siitä todella pahoillani, jos joitain ihmisiä siellä harmittaa, että multa ei oo tullut video. Ja tälleen. Mut nyt niitä taas tulee tällä viikolla, tai siis ensi viikolla. Tulee jonkun verran enemmän, mitä on nyt tullut. Ja 1500 tilaa, mä en tiedä onko se täyttynyt, mun täytyy käydä kattoo. Siis mitä mä viimeksi katsoin, niin se oli joku 1496 tai jotain. Ja siitä suuret kiitokset, että niinkin paljon on tilaajia. Ja nyt kun mä menin tänne, niin tää näyttää 1500 tilaajaa. Oikeesti tosi paljon kiitos. 1500 tilaajaa. Ei voi uskoa. Montake tulee jossain vaiheessa. Mä en tiedä vielä missä vaiheessa, että Eino sanoi, että se niinku alkaa edittää, mutta se kai lähtee jonnekin mökille tai mummolle tai jonnekin nytte. Niin se ei nyt ihan heti kerkeä tulee, se montake, mutta se tulee kyllä, se tulee se montake,
Ja jotain, en mä tiedä, mitä muuta tulisi. Ei ehkä muuta tule kuin se monta. Ehkä jotain mökkijuttuja. En tiedä, tuleeko niitä, kun ne klipit vähän feilas. Mutta siis ihan mahtavaa, 1500 tilaajaa. Kiitos todella paljon kaikille, jotka olette tilannut ja mainostanut. Ja tälleen. Et se on ihan mahtava luku toi 1500. Mutta ei kai mulla muuta tässä nyt enää. Ja nähdään ensi videossa. Toivottavasti tykkäsitte tästä gameplaysta ja kommentarista. Ja jos olette uusi, niin tilatkaa. Ja laittakaa tykkäysnappulaa. Ja jos tykkäsitte tosiaan. Ja jos ette tykännyt, niin sit laittakaa dislikeä. Ja ei siinä. Nähdään ensi videossa tosiaan. Moro! It's just like